Kerran Lumikki, hän oli kaunis. Hän eksyi kerran metsään ja takaisin siellä Keijun, joka... Hei, suostuisiko lähtemään minut Tylypahkaan? Kyllä. Niin. Keiju lennätti Lumikin Tylypahkaan ja siellä asui joku tosi hullu tyyppi. Hei, kuka sinä olet? Hei. Kuka sinä olet? Mitä? Kuka sinä olet? Akuankka. Selvä. Mä en syönyt. Sitten sisäännöstyi iso paha susi. Hei, oletko sinä pieni kiltti susi? En, olen iso paha susi. Et kai ole syönyt minua? Totta kai. Susi koitti syödä Lumikin, mutta Nikodin Mikeliä hyppäsi esiin ja taisteli urheasti sutta vastaan. Lumikki kiljuuttaa. Au! Kun taistelu oli loppu, susi oli kuollut ja Lumikki ja Nikodin Mikeliä menivät naimisiin. Akuankka oli papi ja Keiju oli kaaso. Ei se ole mikään pappi. Vasen pappi. Se on pappi. Vasen pappi. Ihan sama. Moi moi!